Luolasukeltaja musta tuli ehkä sen takia, että Suomessa on avovedet niin sameita ja siellä ei ole kovinkaan paljon mitään elämää ja siellä on oikeastaan ainoastaan vaan hylyt. Kaivosten ja luolien vesi se on todella kirkasta ja sitten niiden geometria on kiehtovaa, että siellä on kiva tutkia paikkoja. Ja en osaa oikein selittää, mikä luolissa kiehtoo, mutta kai se on se hiljaisuus ja semmoinen rauhallisuus. Kyllä se on palkitsevaa, kun tietää, että on tehnyt kovan työn jonkun sukelluksen eteen ja sitten kun siinä tavoitteessa onnistuu, niin kyllä siitä jää semmoinen hieno fiilis. On se tavoite sitten uuden etsiminen tai jonkun tietyn pisteen saavuttaminen, niin aina se on hieno saavutus. Kyllä mun elämä perustuu niin kuin työhön, perheeseen ja sukeltamiseen. Et muut harrastukset on jäänyt hyvin pienelle. Sukeltaessa pääsee paikkoihin, mihin ei muuten pääsisi. Et kyllä se, niin kuin, se on hienoa nähdä asioita, joita mahdollisesti ketään muu ei ole ennen nähnyt tai todella harvat on ennen nähnyt. Hirveän niin kuin sitoutunut porukka sen ympärillä ja mukavia kavereita. Ja siinä on semmoinen yhdessä tekemisen meininki.